Pogostan kyläradio. Tässä ollaan Timo Kallion kanssa. Hän hiihti 30 sarjan ja voitti. Miten meni hiihto? No kiitos, oikein mukavasti meni, että lepposakeli ja mukava latu ja vähän ihkeä oli tuo luisto, mutta ehkä yöllä oli vähän tuota vitilunta tullut tuohon pintaan, mutta niin, muuten oikein mukava. Hyvin jaksot hiihtää? No hyvin jaksot, että on lyhyemmällekin jakso hiihtää, että en tiedä olisinko 50 jaksanut hiihtää noin hyvin. Mutta. Ei mulla ollut mitään aikatavoitetta ihan lähin kuntoilun mielessä hiihtämään, että vanhoja muistelemaan tänne Pakostalla. Elikkä ei ole ensimmäinen kerta käydä täällä? Ei oo, mä toistakymmentä kertaa käynyt varmasti hiihtämässä. No tosi kivahan täällä on hiihtää, että mä aikanaan oon tietysti hiihtänyt enemmänkin täällä silloin 20 vuotta sitten, kun aktiivisesti hiihin kilpaan, niin silloin tuli hiihtyä. Kyllä ilmaisin ladut tuli aina tosi mukava hiihtää, että aina hyvässä kunnossa ja vaativat maastot. Niin kyllä tänä on aina mukava tulla. Nythän on Suomen latu palkinnut Pakosta hiihdon niin kuin maastohiihdettäjäksi. Mitä mieltä olet asiasta? No se on erinomainen asia ja ilmaisi imakon kannalta tosi hyvä juttu. Ja ylipäätään Pohjois-Karjalan imakon kannalta niin erinomainen asia. Ja tämmöisiä perinteitä, niin kuin Pakostallakin on yli 40 vuoden perinteet, niin se on oikein kunnia-osoitus, että tämmöisiä tänne saadaan. Kiitoksia haastattelu ja onnea. Kiitos paljon. Tässä vierellä on naisten yleisen sarjan voittaja, Niina Virtanen. Joo. Onneksi olkoon. Kiitos. Aika oli 4.20 ja 10, jos muistan oikein. Miten hiihto meni? Se meni ihan niin kuin oli suunnitellutkin, että löytyi semmoinen hyvä peesi, missä hiihellä ja se hyvin onnistui vauhinjako ja energiansaanti ja näin. Ja sukset luisti hyvin ja... Juu, kyllä. Ootko aikaisemmin käynyt näissä massatapahtumissa hiihtämässä? On joo, ja Pakostassakin oli nyt toinen kerta. Minkälainen maasto oli hiihtää? Tosi mukavaa, että se on semmoista kumpuilevaa ja paljon vaihtelevaa, ettei sillä tavalla kuormita niin yksitoikkoisesti, kun pääsee potkimaakin välillä. Чего понравилось? Особенно изюм. Ну, очень хорошее соревнование, мне все понравилось. В принципе, почаще бы такое происходило. И хотелось бы, чтобы у нас это тоже было. Но, к сожалению, у нас такого нет особо. А вы откуда из России? Ну, Санкт-Петербург. У нас там в основном, ну, такие спортсмены соревнуются. А массового любительского спорта особо не развивается. К сожалению, да. Хотелось бы побольше. Tässä pietarilainen Vadim kehui tapahtumaa ja väliaikahuoltoa erittäin hyviksi. Useamminkin saisi tällaisia olla kotipuolessa, kun vastaavia kilpailuita ei juurikaan ole. Kolme ilomantsilaista karhua on herännyt juuri talviunilta. Ollaan hieman nälkäisiä tässä vaiheessa ja ajatukset on jo tuolla elokuussa. Ja ajateltiin tulla Pakostaan hiihon väkeä tervehtimään ja moikkaamaan ja kannustamaan. Mitäs siellä elokuussa on sitten? Elokuun 16-18 päivä Ilomantsissa on viidennet karhufestivaalit. Ja siellähän on mestaruusveistoa, pitkäveistokisa ja pikaveistokisa, karhuveistokisoja siis. Ja sitten runsaasti mukavaa oheisohjelmaa. Karhujen seurassa myös suden aikayhtye, neljä naista laulava. Tässälle kolmannelle karhulle kuuluu sitten? Juuri nousseena tässä, mutta kesällä on sitten kansalaisopiston stand-up-ryhmä karhuvestareilla. Kiitoksia karhut. Kiitos. Tässä vieressäni on kaksi naista ja mistä kaukaa on tultu ja mitkä nimisiä? No me on Rummukkaista Janne Joensuusta, eli en nyt kovin etäältä. Ja Tukiaisen Tarja Joensuusta. Miten se hiihto meni tänä päivänä? Yllättävän hyvin, täytyy sanoa, että lepposasti lähdettiin liikenteeseen ja hyvin päästiin maaliin asti. Joo, siis poikkeuksellisen. Oli paremmin kuin vuosi sitten. Niin kuin ainakin tuntemus oli semmoinen, että naatiskeltiin. Siellä välillä naatiskeltua sitten näitä antimia. Kyllä. Kyllä oli hyvät oli nämä. Että niistä ei jäänyt ainakaan tämä suoritus kiinni kyllä. Että sopivassa välietapissa oli aina tarjoilu. Että, ja maistui kyllä. Onko tullut aikaisemmin käyty Pakosta hiihdossa? Joo, viime talven oli ensimmäinen kerta ja tämä oli nyt toinen. Ja molemmilla kerralla tosi kiva, että täällä on hyvä tunnelma. Täällä on iloiset ihmiset tulla kannustamassa ja kannustusta saa pitää mennä vähän huonompikin hiihtäjä. Että ei pelkästään ole kärkiporukoille kannusteta, vaan ihan kaikille. Joo, ja ladut on hyvässä kunnossa. Siitä
Siitä kiitokset järjestäjille. Olisiko jotakin semmoista toivomusehdotuksia järjestäjille tämä ensi vuodelle? Ei ainakaan nyt äkkiä suorituksen jälkeen johdata mieleen. Mieleen semmoinen, että kun tuolla sitten tahtoo nämä vähän hittamaan tuolla näiden kärkihiihtäjien tiellä, kun ne tulee sieltä 50, niin voisi vaikka meidät laittaa vähän myöhemmin matkaa, että meidän ei tarvitsisi olla semmoisessa tunteessa, että me ollaan jonkun tiellä, että ihan voitaisiin lähteä reilusti myöhemmin matkaan. Ja naisille ja tervetuloa maaliin ja hyvällä iloisin mielin täällä olla. Kiitoksia. Kiitoksia. Ei olla mitään kasvissa. Niin sulla oli se jäätelö. Minä muistan, se oli mikä jäätelö? Mesijangerva jäätelö. Mesijangerva, joo. Se oli niin kuin se voittaja. Sekö se ratkaisi? Oletan sitten etenkin sen jälkeen, kun sit oli Karjalaisessa oli Kielon ravintoloitsija, niin kuin sanoi, että hän hyvä ruoka itkettää. Niin. Että hän kahdesti elämässään kyynelehtinyt ruoasta ja toinen tapahtui Ilomantsin villiruokafestareilla, kun hän maistoi sitä elämäntapakokkien semmoista jäätä. Ja Vesa Rantala Vehdolla, Vehtolainen Veikon, siellä kansalaisena maaliin. Moilari, teillä on tämmönen Patrikan poppatohtorit niminen firma, kun teillä on tänä päivänä täällä Pokosan hiihdossa pystyssä. Joo, me ollaan vasta perustettu itse asiassa osuuskunta. Meillä on tässä isompi porukka, on niin kuin muutama eri perhe ja ystäviä myös mukana, että tämmösiä sanotaan elämäntapa hörhöjä tosiaan, että poppatohtoreita, sillä nimellä niin kuin kaverit lähtenyt vähän niin kutsumaan, että ajateltiin sitten ottaa siitä koppia. Patrikan kylältä tosiaan tullaan tästä Ilomantsista, niin siitä nimi myös. Kiva homma. Mitäs teillä on tänään tarjolla? Peurakeittoa. Eli kaverilta saatiin etelästä muutama hyvä peuraruho, niin ne pilkottiin ja paloteltiin ja keiteltiin tuommoissa isomman luokan painekattilassa muutama päivä silleen, että saatiin vahva luuliemi makua siihen liemeen ja hyvät rasvat ja kaikki terveelliset rasvaliukosta ainesosat, sitten juureksia ihan kotimaisia ja paikallisiakin, että ilomantsilaista perunaa on paljon ja on niin kuin luomupalsternakkaa ja muita herkkuja, että sitä on tossa sen verran, että tässä nyt toivottavasti niin kuin viikonloppuhiihtäjiä ja muita katsojia saadaan muonitettua ihan hyvin. Onks mennyt miten hyvin? Saatiin noi juurekset tossa vähän aikaa sitten pehmeäksi, niin heti kun alkoi tuoksu niin kuin leijailetta silmassa, niin selvästi on jonoksasti riittänyt kyllä syöjiä. Tuoksu on kyllä hyvä. Mitäs teillä oli tässä nesteytyspuolta sitten? No sitten löytyy kotikaljaa, vähän niin kuin perinteistä, mutta vähän vähemmän perinteistä. Siellä on ruusujuurta ja väinönputkeja mukana. Että tämmöinen niin kuin hiihtäjille varsinkin niin palauttava hiihtokalja. Itse lähdetään myös huomenna hiihtää, että toisaalta voi olla ihan valmistava hiihtokalja myöskin. Nämä yrtit auttaa hapenottokykyä ja palautumiseen. Sitten on mehua, mihin laitetaan mesiangervoa, ja sitten on kahvia, mitä on keitetty pakuriteehen. No, oikeastaan molempien puolesta sen verran sanottava, että tänä vuonna aikaan kerran hurahdettu tuohon umpihankihiihtoon vähän isommalla kädellä, että oltiin MM-kisoissa tuo Pudasjärveä siinäkin lajissa, että enemmän jopa tullut mentyä puisilla metsäsuuksilla hangessa kuin ladulla, että niin kuin lajikohtainen harjoittelu vähän jopa vähissä, mutta on niitäkin, vapaa kilsoakin on tullut jonkun verran, että suksien päällä niin kuin, niin siellä on aina hyvä olla. Onnea hiihton sulle ja Erkille sun yhtiökumppanille. Kiitoksia. Joo. Tässä vieressäni on Veikko Ahonen, joka on muutenkin tunnettu täällä Ilomantsin pitäjällä. Miten se hiihto meni? Aivan kivasti meni ja odotuksiin nähden jo yläkanttiin. Mä viime viikon vaihteessa hiihdin tuolla oikein rankan 50-4 vuoden hiihdon. Ja mä ajattelin, miten mä oon palautunut siitä, mutta yllättävän hyvin meni. Kyllä se tuntui tuolla aina nousuissa, että piti passailla, että jaksaa maaliin asti. Mutta loppu tuli ihan hyvin. Missä semmoinen 4 vuoden hiihto? Joo, Lauka ja Jyväskylän välissä siellä. Aivan. Joo, sen, ja veteraanit ja SM-kisat oli siinä samalla. Maisema täällä on kyllä mahtavat lumeen niin kuin kankaat. Että tuolla viime lauantaina Keski-Suomessa niin just oli puhetta tästä näin, ja kyllä siellä kuuluu, että kyllä sinne Ilomantsiin vaan pitää yrittää. Jos ei ihan joka vuosi, mutta kuitenkin usein käy, että on tämä kyllä hieno reitti ja hieno huolto ja kaikki paikat. Sehän on selvä. Onneksi olkoon kolmas sija. Kiitos. Kiitoksia. Tällaisia tunnelmia Pokosta hiihdossa 2018. Irja ja Milaaja sekä Radio Pokosta toivottaa hiihtäjät ja kuuntelijat Pokostalle uudestaan ensi vuonna 2019. Tervetuloa!
Moukkulan Mustikkamäen Blueberry Hill Festivaalin esityökaali. Kukkoperinne on osa Karjalan. Kukilla saa ensi iltansa näyttää. Kesätorilla nauttimassa lettukahvia. Hattuvarantietä kilometri ja Halakopinon kohdalta. Pogostan Kylä Radio.